Pysyykö se paikalla? Terve! Mä ajattelin tehdä tällaisen videopostauksen, kun ei jaksa nyt oikein kirjoittaa. Ollut vähän tylsää tässä ja en tiedä. Ei ole oikein saanut mitään taas aikaiseksi, mutta ei kai sille nyt voi mitään. Nyt on lomaa ja pitää vaan olla. Mä oon laittanut puhelimen äänettämään, ettei töistä vaan soiteta mulle. Tälleen. Oltiin Elmon kanssa 3 päivää tuolla mun veljen luona. Tai sen tyttöystävän luona. Tuolla Vantaalla. Mun piti olla siellä vaan ekaksi vaan se 1 yö. Mutta sinne mä jäin. Kato, kaveri tulee sieltä. Ootko vähän väsynyt? Taitaa olla. Niin siellä me oltiin 3 päivää. Yritettiin keksiä 3 päivää ajaa, että mitäs helkkaria me tehtäisiin. Ei me. Tänään käytiin tuolla Pihlajasaaressa laivalla ja oltiin siellä pari tuntia ja löydettiin meduusoja. Hyi hitto, oikeesti yö. Me mukaan mentiin sadunkaan sinne uimaan. Jonnekin lanteisiin asti oli. Lanteihin, ihan sama. Niin vettä ja sitten oli niin kivistä, niin me ajateltiin, että me mennään sieltä suoraan sieltä kallioilta. Mentiin sinne kallioille ja 2 blondia siellä vetelee. Apua, täällä on medusoja ja me oltiin aivan paskana sen jälkeen, että ei mennä uimaan. Ja ne olikin sitten jotakin ihan vaarattomia ja lapset piteli niitä vaan käsissä ja kaikkea, mutta ei. Mä oon tämmönen, että vihaan kaikkea ällötyksiä. Niin sinne meni mun uimajutut sitten, en pahemmin mennyt. Mutta tosiaan, sitten tultiin tähän, mä tulin kotiin ja on hengaillut tän ötökän kaa. Ja sitten kävin ostaa Mekon kaverin häihin, jota mä menen kuvaa tuossa elokuussa. Ja sitten katsottiin serkkutytön kanssa ja sen kaverin kaa. Se Russell Brandin uusi leffa, Arturi. Se oli kyllä aika hyvä. En tiedä, oliko vaan niinku sen takia, kun siinä oli Russeli, mutta niin. Mitäs muuta? Ei kai tässä. Luin tossa äsken just Formspringia ja kommenttiboksia, että mitä sinne on viikonlopun aikana tullut. Ja hirmu kivoja kommentteja ja sitten jotkut oli aivan typeriä. Mutta onneksi se pitää vaan osata laittaa toista korvasta sisään ja toista ulos. Et moni täällä oikeastikin todistaa vaan itsellensä, että kuin lapsellisia nekin on. Totta kai siis en mä väitä, ettenkö mäkin olisi lapsellinen. Totta kai kyllä meissä kaikissa aina pieni lapsi piilee. Mut joo. En tiedä. Nyt tää vois rupee nukkumaan. Onks Elmo sanoo moikaan? Tule sanomaan. Joo. Katso tuonne kameraan. Tänne. Näytetään tälle. Hei hei. Hyvää yötä.